Että ette pääse helpolla. No ei varmaan. 4 apparia. Eikö se riitä? No niin. Sanotaanko me ensin jotain, mitä menee Hanna tonne Saloon? Sanotaanko vaan kiitos Salo? Joo. Kiitos Salon syty. Kiitos Salon syty. Niin. Menettekö te taakse sinne seisomaan? Kuka nyt ottaa 3 kaatajaa? Joo, siellä on Tanja on tässä. Onko Tanja kaatamassa? Joo, Tanja on kaatamassa teidän kanssa. Tuleeko sä? Tanja, nyt Mä pitää kaadan vaan suuhun. kestää tää kuvauskin. Ei tää kestä kauan. Ei laitetaanko tää tähän? Voiko se olla siinä? Voi olla, se on hieno. Tulee hieno kuva nyt. Oikeesti se on Laitetaanko me niinku yhtä aikaa vai peräjälkeen? Yhtä aikaa, niin. No niin. Joo. Kiitos Salon syty.